operaationaksu ja nami. Käsissä muutama nami, että Mulle aivan. saat sen sen naksun kanssa. Niin. Joo, niin. No nyt ne on ne namit siellä Kädet. lattialla. Katos. Noniin. Sieltä hyvästi haistella. Noniin. Tää kertaa niinku varustelu kaikkein eniten. Eli nyt odotas mä vaan. Nyt se lähtee varmaan huitelee. Joo, nyt lähtee varmaan huitelee. Se ei haittaa. Jos se lähtee huitelemaan, sä voit huutaa sen takaisin, Joo. jos se ihan menee mihin sattuu. Ajatuksena on se, että ensin vaan odotetaan. Jees, hyvin! Taitava! Ja sitten odotetaan, että tulee toiselle puolelle taas. Wow, hyvin! Hieno! Taitava! Wow! Sä oot opettanut sitä peruuttamaan. On. Jees, hyvä! Hienosti! Hyvä. Peruutus on semmoinen, mitä mä oon harjoitellut. Jees, hyvä! Taitava! Haittaako se menee Ei tolleen se vähän? haittaa, kyllä se sitten, ei se tuolta enää No sitten niin, 2 hyvä. metrin päästä peruuta toivottavasti. No niinpä. Noniin. Nyt et saa vielä. Jees, hyvin. Vau! Oho. Sä aikaisemmin koitan naksaa. Joo, kyllä. Joo. Se on nyt jo melkein tullut koko Joo. ohi. Okei. Elikkä nyt niinku tossa joo. Silloin kun sä näet pään tosta, Niin niin se sit- pää on ohittanut. Okei, siinä joo. jälkeen, niin sit Oi, meni kyllä äkäsi taas. Oli silloin vaan, että se ohittaa sit ja se se ei sinänsä haittaa, vaikka se tulee. Nythän se tuli siitä, että se lähti sinne oikeeseen Joo. suuntaan. Niin, totta. Joo.